No niin, Jaakko, terve Antti Autokoulusta. Tervetuloa seuraamaan meikäläisen työpäivää tänään. Tehtiin se ykkösvideokin tossa, niin tuli ihan mukavasti. Jengi tykkäsi sitä, niin mehän tehdään sitten lisää. Esitellään vielä eri juttuja, mitä tämä opetustyö on sun muita. Tämän päivän teemana hyvinkin pitkälle niin liukkaan ajohdettelun rata ja sitten auton puhtaus. Ja totta kai on hoitanut teille sitten arvontaakin niistä enemmän tuolla videon loppupuolella ja videon kuvauksissa. Ja sitä rattaa. Kello rupeaa repimään semmoista 7 ja meillä pitää 800 olla siellä ajohdettelun radalla, niin nähdäänpä toimistolla, niin lähdetään sinne jäälin päin menemään. Moi! Morjesta! No nyt päästiin taas toimistolle asti ja tulin taas kameran taakse tykittää sinne, niin ei oikein tuossa työn tiimellyksessä meikäläisellä tuo kuvaaminen samaan aikaan onnistu, että pitää olla. Sehän oli se hashtagillä kuvaaja ja viime videossakin, niin taisi olla muuten suosituin jengillä, niin kyllä se on iso ongelma autoilevalla ihmisellä, että tahtoo vähän se kännykkäisellä olla mukana sen touhussa. Kyllä. Mutta me lähdetään sinne jääliin, sen ajohdettelun alle, käydään katsoa sieltä juttuja ja sitä rotetaan, niin meillä yleensä pääsee oppilaat tästä kyytiin, jos ne haluaa, ja muuten niin tällä kertaa ne meni omilla autolla, koska nehän on syventävän vaiheen oppilaita ja heillä kortit on jo valmiin. No kyllä, katsellaanpa tuossa pihalla. Kesäähän se on kyllä kaksipyörästikin aikaa, että siinä näkyy meillä komiassa rivissä mopokki oleva ja moottoripyörä. Siinähän on oikeassa koko järjestyksessä, eli ensin on mopo, sen jälkeen tulee... Anteeksi, nehän on oikeassa järjestyksessä. Täällä tulee kevyt moottoripyörä, eli A1-kortit ajetaan tällä mopolla, moottoripyörällä. A2-kortit tällä Kawasaki 650 setalla. Meidän uusi tulokas, jotta meidän moottoripyöräopettajien silmäterä. Ja täällä on isoin, eli se A-kortti, minkä saa sitten 24 vuoden ajan. Tai sitten korottaa ne. Korttihan pitää aina korotella. Lisätietoa niistäkin löytyy meillä antiautokoulu.fi-sivulta, niin sieltä A1-kortti, A2-kortti ja A-kortti. Löytyy hyvät faktat kyllä sieltä. Ja tämmönen on meidän kalu. Sitten me lähdetään sinne jääliin päin polttelemaan meidän Toyotalla. Ja aina kun siirtymiä tehdään, niin mennään tietenkin autoon. Ei muuta kuin auto käyntiin ja menoksi ja volat kaakkoon. Täällä taitaa meillä oppilaatkin olla huikeat 12 kappaletta. Ja on mulla tossa muutama opettajakin kaverina, niin saadaan vettyä hyvät näytöt. Kuinka moni on ajanut 40 alueella vahingossa 50? Onko joskus lipsä? Se jarrutus alkaa vasta tuosta. Kyllä mie saa pysäytettä auton vaikka 50. Katsotaanpa miten käy. km/h kun se paukahtaa, sanon ruumis. Ihmiset painaa, kun ne on tajuttu. Aika paljon. Nyt ollaan tajuttu, ollaan tehty se mitä voidaan. Eli joku soittaa hätäkeskuksen. Löytyykö joltakin 112 Suomi-sovellus? Nice. Niin, ratapäivä rupeaa olemaan paketissa ja me täällä ihmetellään Mossen kanssa, että kuin iso elukka se tuo hirvi onkaan. Tästä kun laittais meikäläiset auton perspektiiviin, niin tällä korkeallahan me istutas. Mä oon suoraan ajasin tuohon Mossen jalkoihin pahkiin, että tulis koko ruhon painolla meikäläistä kohti. Siinä se on ajovalossa aika hurjan näköinen eläin. Mutta varmaan teille kaikillekin niin se hirvivartusoluet, niin ei tätä ole turhan takia sinne niitä merkkejä laitettu. Että se oikea nopeuden sovittaminen auttaa tätä tosi paljon.
esimerkiksi 83 versus 80, niin 80 olet niin paljon paremmassa etuasemassa. Se havainnollistettiin tuolla oppilallekin tuolla radalla. Kun esimerkiksi tehdään 50 väistää, tehdään 45, niin 40 se menee vaan paljon helpommaksi. Ja vitonen ei kenenkään matkaa niin paljon pidennä, että sitä ei pystyisi ottamaan silloin, kun on haastavat olosuhteet ynnä muut. Mutta me toivotellaan Mossolle hyviä päivänjatkoja ja lähdetään menemään eteenpäin. Jaa, morjesta. Koska video käy? Kyllähän se käy. Auton puhtaushommia. Alkupäivästä käytiin siellä radalla. Katsottiin niitä liukkaa hommia. Okei. Tämän työpäivän toinen teema oli se puhtaus. Rehellisyyden nimissä se nyt on oikeastaan eri päivä kuin se kuvauspäivä siellä. Että ei keretty tuossa viikolla pesä autoa. Pesä autoa, kun oli niin paljon noita oikeitakin töitä ja sitten videohommat aina niin siihen päälle. Mutta tosiaan tehty yhteistyössä tuon Posklossin kanssa. Pesukatu tuolla Kaakkurissa Oulusta löytyy. Ja tehty yhteistyössä heidän kanssa. Eli Oulun paras koneellinen pesupaikka minun mielestä. Ja mehän mennään näyttämään teille se paikka ja hommalla semmoista. Meillä on heidän kanssa semmonen arvontasysteemikin tuolla, niin enemmän tuolla alapuolella siitä. Katsotaan miten me saadaan teille arvottua. Eiks vaan? Joo, lähdetäänpä liikkeelle. Moottoritien liittyminen. Otan pikku etuoikeuden tässä. Saatan vähän opettaakin tässä videossa. Niin tehdäänpä tuossa oikeaoppinen moottoritien liittyminen. Ainahan se on semmonen vuorovaikutustilanne. Ne, jotka on tuolla moottoriteillä ja ne, jotka on sinne menossa. Sinä pitäisi vähän kaveria jelepätä ynnä muuta. Mutta miten se saa helpommaksi? Täällä on ihan satasen ramppiin mennään nytten, niin koko matka menee mulla kolmosvaihto. Minkä takia näin? Tällä saa reilusti vauhtia. Ja jos joutuu luopumaan sitä omasta paikasta, niin saa myös moottoriteilliseen kaveriksi. Ja autot kyllä tykkääkö ne kiertää. Joskus kierrättää vähän, niin kartta tirrottaa. Mutta ihan tätä alusta asti se vilikkupaino, niin se on kumma fysiologinen juttu, että jengi antaa paremmin sillä. Ainakin tuo Volvokin nyt tuossa näyttää antamaan mulle. Mä sain 100 hyvin tällä kolmosella. Vieläkin on kolmonen tsekkaus. Rauhallinen siirto sinne. Filippu pois. Vieläkin on kolmonen rauhassa tuosta. Putosvaihe ja vietellään 100. Ei kannata turhaa panikoida, hätäkö. Hyvä, palataan tuolta pesulta. Tää päästiin rikospaikalle. Ja tuolta lähdetään menemään pesupaikalle, mutta ihan kaikille vinkiksi se, että kun lähdetään pesupaikalle menemään, niin kannattaa nyt sekata auton suurin piirtein, että siellä ei ole antennia paikallaan. Täällä on meillä tämmönen evä, niin tätä nyt ei tarvitse irrottaa. Mikä meillä pitää irrottaa, niin valkoinen kolmio perästä. Se toimii magneetilla, niin se ei pysy tuossa. Niin hyvä käydä omastakin autosta tsekkailemassa. Päällisin puoli muuten kaikki kunnossa. Ei muuta kuin pesupaikalle. Ja tää on tosiaan tää Kaakkurin piste. Toinen piste löytyy Ylöjärveltä. Eli vähän sama idea heilläkin taitaa olla, että niin kuin mekin laajennuttaa pitkin Suomea mahdollisuuksien mukaan. Tsekkaakaa ihan nettisivuja. Mennäänpä pesuun. Nelospesu! Niin se nelospesu tosiaan, paras pesu! Niin tuossa ne auttelee ja kyselee tässä pesse ja auto ulkopinnan suurin piirtein. Kaveri viittoo tuolla käellä, että saa tulla tuohon. Kun se lopettaa tuon viittomisen, niin ei muuta kuin vaihe vapaalle. Ei ohjata, ei jarruteta, ei tehdä mitään, niin pysyy homma kuorossa. Elikkä tässä vaan tää koneen viemetä eteenpäin, tää tämmönen pesukatu. Ne auto tosiaan voi sammuttaa. Ja itelle teille vinkkinä, niin ite laitan virrat takaisin päälle. Minkä takia? Niin ei mene rattilu. Ei. Joo. No niin, pesut saatiin hommattua ja ollaan nyt tällä fiksipisteellä. Tuolla näkyy on imuroja ja kaikenlaista vermettä, millä saa tehtyä. Itse imuroin tuolla, mutta kaupunkilaisille tosi hyvä, kun taloyhtiöiden parkkipaikalla oikeastaan saa edes mitään tehdä loppujen lopuksi, mutta kun parkkeilla.
Mutta sitten tärkein pointti varmaan mikä nyt on, niin listojen kuivaa. Ja mistä ne autot yleensä ruostuu, niin sehän just täältä alapinnoilta, ovien alapinnoilta ynnä muuta. Niin nämä oikeasti aina kuivaksi. Ja vaikka talvellakin ärsyttää, että se alkaa se kun te pesette auton, niin se on heti parin päivän päästä samaan näköinen. Mutta se on vaan just tämmöstä huoltavaa työtä, että se niinku tavallaan ruostetaan sitä. Ja ainahan on mukavampi huttalautolla ajaa. Niin nämähän, tähän lähtee aina tämmöstä mäskiä, niin sehän kyllä ruostuttaa auton kautta. Ja suolaahan meillä talvellakin ajaa. Nämä ne on ne tärkeimmät minun mielestä. Hei, fiksi piste. Tosi kätevä kyllä. Sisäpuhdistukseen on ainetta, lasipinnat. Me vedetään kanssa nuo lasipinnat. Sisäpintojen hoitoa löytyy vielä hoitoainetta ja nahanhoitoainetta. Kaikki löytyy. Imuurit, muovia, kumipinnoille, wheel cleaner eli vannepesu. Sitäkin me käytetään. Verhoilun puhdistukseen vielä. Wurtin Masteri CEG. Eli pesuvaahtoa penkkeihin ja teilläkin se imetään se pesuvaahto pois. Kaverina, kun sillä oli ollut tuommoinen laite, niin vetänyt se omaa penkkinsä, niin kuin kaakaa taas vetänyt, kahvia vetänyt, tulee niin mustaa. Ei sieltä harmoita jää, mutta tämmönenkin löytyy samaa hintaa tuohon pesuhintaan käy. Mutta me pesastaan vanteet ja lasit me pesastaan, niin kyllä me ollaan sillä hyvää sitten. Siinähän sitä oli autokouluopettajan päivää taas kerrakseen. Tämmönen meininki meillä Oulussa ja toimitaan tosiaan muuallakin paikkakunnilla. Käykää katselemaan meidän sivu. Mutta joo, sillä saatiin auto pestyä, käytiin liukkaa ajoharjoittelun radalla. Auto on mukava, kun se on kliini, niin nähdään ulos sieltä ja muut näkee mitä me touhutaan. Ja sitten sieltä ajoharjoittelun radalta saadaan sitä kokemusta niihin vaaratilanteisiin. Uuden lakiuudistuksen myötä sitä pystyy myös toteuttamaan hieman simulaattorissakin. Asiakkaalla on vapaus valita, kumman haluaa tehdä. Mutta kyllä ratakin vielä pääasiassa pidetään rullavana ynnä muuta. Asiakas päättää, eikä sinä mitään. Mutta on se vähän simulaattori ehkä. Näin voisi sanoa opettajan silmistä ehkä vähän. Niin ja näin. Mutta joo. Sitten ei kai sinä pitemmättä puhetta. Meikä lupaa sitä arvontaa järjestellä, niin meillä on 2 Big Bossin pesulahjakorttia. Toimivat Oulussa tai sillä Ylöjärvellä, niin kommentoi autopesu alle, jos haluat voittaa nää. Jos haluat voittaa kuulokkeet, niin kommentoi kuulokkeet alle. Ja on aivan hyvä, että tykkäät myös videosta ja laita sitä tilausnappiakin, että lisää settiä on tulossa. Ei kai siinä, korttia meillä on jamaa ynnä muuta ja autot pesemään Big Bossilla, niin kaikki on hyvä. Tuohon tulee meidän somet näkyviin. Make laittelen ne sieltä ja meitsi lähtee tästä viikonlopun viettä. Palataan.